Viidakkokirja. Öisiä ääniä viidakossa. Nukkuminen viidakossa ei ole niin yksinkertaista kuin monet luulevat. Metsä ei suinkaan nukahda öisin, vaan se on täynnä tuhansia ääniä. Monet eläimet liikkuvat yöaikaan. Jotkin eläimistä ääntelevät kutsuhuutoaan ja sammakot kurnuttavat. Ja jos satut kulkemaan lähellä apinoiden asuinseja, saatat kuulla rumpujen taukaamattoman pärinän. Ja iloisen kirkunan, joka raikaa apinoiden juhlista. Panteeri Bagheerakin metsästi öisin, mutta aamuyön tunteina se halusi asettautua lepäämään yleensä jonkin tukevan puun oksalle. Tänä yönä Bagheera oli erityisen väsynyt ja se asettautui mahdollisimman kauas apinoiden rauniosta ja härkäsammakoita kuhisevasta lammesta. Löydettyä rauhallisen paikan se ummisti silmänsä, mutta tuskin se oli ehtinyt vaipua uneen, kun sen korviin kantautui kamala meteli. Baloo! Bagheera karjaisi. Sinun kuorsauksesi herättäisi kuurotkin. Sinäkö siellä, Bagheera? Karhu haukotteli unisesti. Mitä sinä täällä teet? Yritän nukkua, voitko kuvitella, mutta tämä viidakko on täynnä meteliä ja sinun kuorsauksesi on karmeita kaikesta. Kuinka oikein saat nukutuksi tässä melussa? Anteeksi, en kuullut, mitä sanoit. Karhu sanoi ja kaivoi jotakin korvastaan. Kysyin, kuinka voit nukkua tässä metelissä? Bagheera huusi, sillä se luuli ystävänsä tulleen kuuroksi. Baloo nauroi. Ho, ho, ho. Meillä karhuilla on konstimme, Se totesi ja ojensi Bagheeralle palvon mehiläisvahaa. Työnnä nämä korviisi, niin äänet eivät enää häiritse sinua. Bagheera otti kiitollisena vastaan Baloon ojentamat korvatulpat ja pian se ojentautui tyytyväisenä oksalle makaamaan. Mikä ihana rauha. Hetken päästä Bagheera kuitenkin havahtui rummutukseen. Baloo! Se karjasi jälleen. Tämä sinun konstisi ei toimi. Kuulen edelleen rumpujen jatkuvan jyskytyksen. Baloo kuulosteli hetken ja sanoi sitten, minä en kyllä kuule yhtään mitään. Bagheera kaivoi tulpat korvistaan ja koetti paikallistaa jyskytyksen, mutta nyt sitä ei enää kuullutkaan. Merkillistä. Se mutisi ja koetti jälleen saada unta. Kesti kauan ennen kuin Bagheera rauhoittui, mutta lopulta uni alkoi viedä voiton. Juuri kun se oli vaipumassa uneen, Baloo huudahti aivan sen korvan vieressä. Nyt minä tiedän. Se jyskytys ei ollut rumpu, vaan sinun oma sydämesi lyönnit. Baloo intoili. Ja sinä et taatusti tahdo siitä eroon, vai mitä? Bagheera huokaisi. Nukkuminen viidakossa oli tosiaan hankalaa, ainakin tänä yönä.